Jos Riku tarjoaa, se on pitää pelastaa. Tää on nyt ratkaiseva. Mä en enää. Ei oo, nyt on tasan. Saaks noin vielä vetää? Joo, nyt on 2-2. Saaks noin vielä vetää? Riku! Sun on Riku! Saaks noin vielä vetää? Silloin torjuntaa aloittaa. Riku ottaa, kato. Ei vielä! Hyvä Riku! Mä tiesin Riku! Totta kai se ei oo maalla. Joo, okei, mä ajattelin katsoa, että maalivahti liikkuu aikaisemmin, se ei hyvä kohdasta. Joo, ei. Mokalla. Mä hyppäsin. Se Atso on jossain piilossa. Ei! Ennitää! Hyvä oli! Yleisöön menevää. Yleisöfutista kun. Hyvä kunnit! Riku! Saat ottaa tonki! Saako? Mitä? No nyt ne vetää aina silleen niin, mut nyt kun toi on potkassa, niin saaks ne vielä sen jälkeen potkassa? Ja siniset ei välttämättä saa, riippuu siitä meneekö kummalla maa. Jos molemmilla menee maaliin, taas saa siniset. Jos kummallakaan ei mene, taas saa siniset. Joo. Se aina kulminoituu sen. Niin, totta kai. Ikään kuin. Kyllä. Joo. Hyvä Niko! Hyvä Niko! Helpottuneen näköinen poika. Niko, älä säikäyttele meitä enää. Säikäytit jo pelissä. Ei tässä. Riku ottaa. No on se 11. Tää uuden kierron. Vaikka kuinka monta. Stumun niska. Jaha. Tuomas Majuri, Stumu. Laittaa jalkoille metreen. Tumu, meneekö maaliin? Tumu, teetkö maali? Hyvä! Lähti vähän liian aikaisin liikaa. Se on viheltänyt vielä lähti jo liikaa. Tuomarilla oli kiire viheltää, kun Tumu meni jo. Ois harmittanut, jos olisi 7. Mutta mä sanoin, että pääsiliput on muuten sitten 10. Riku! Torjus taas! Joo. Mä katon tää. Ilman. Tää vieläkin tuossa. Ei siellä enää Petsku ja Riku vetää enää. Joo. Tulee kohta vaihtomiehet lähtee kentälle. Hyvä Assi! Ai niin, nyt enää Joutuuko veskarit vetää ne vaihtopelit? Ei kai. Joutuuko? Ei. Tää on ihan järjettömää. Tuleeko se nyt se vaihtopelaat vai kentällä? Kentällä on uudestaan. Täältä ei saa kukaan. Joo. Hei, oot. Oi! Passi! Onko se on vielä vetämättä? Meneekö veskarit vai täällä? Siellä on Petsku enää vetänyt. Niin.
Ja sit tulee veskarit ja sit aletaan ottaa vaikkapelaa. Sit vanhemmat. Onks jo tästä 3 ensimmäistä vanhempaa? Keke! Hannu! Miksi sanoit äiditkin pääsee harvoin vielä? Hei, kaikki pääsee vetää. Joo. Tää oli hieno. Tää maaliin. Nyt ei tarvitse pelätä epäonnistumista. Ei. Petskullahan on hyvä veto. Hyvä Petsku! Miten kerran voi vaan koettiin jälleen? Jalat Kasiysi, jalat liikkuu. Jalat liikkuu 89. Joo.